Fuck that. Mä lähetän täältä 2,4 gigalla tonne satelliittiin päin ja mulla on 70 sentin välitaajuus ja sitten mulla on täällä vanha NMT-900 repeateri, josta mä oon rakentanut tän uplinkin 2 gigalle ja Helixi on tässä lähetysantennin. Tuolla transponder on ruuvattu, siis haetaan täydellä teholla, mutta niin kaikki menee kerroformaan. Eli tällä tavalla tää tulee pelaamaan. Päästiin kuitenkin Veeranin pörpötyksestä ohi, ja toi Veeranihan ei haittaa mitään, kun ollaan maalta kieltävällä olla. Päinvastoin maasemat saattaa aiheuttaa paikallisia ohjelmia Veeran verkolle, mutta sehän on, se on taas hyväksi. Kyllä mä luulen ihan pitkään. No niin, ja kello käy ja se on tällä hetkellä 11.35. Ja meillä varmaan rupeaa olemaan paineita saada paikka tyhjäksi, kun käsittääkseni täällä on 12 kyselytuntia. Ei oo. Se on hotellilla. Onko? On. Onko täällä jotain 12? Jäljitti. Joo. Ei muuta kuin kovasti kiitoksia mielenkiinnosta ja tiedätte, mistä saa lisätietoa, eikö niin? Ja jos ette tiedä, niin tulette kysymään. Ja tukekaa AMSOT OH:ta. Joo. Terästä.